Sä katot sieltä, saatana, ja ajattelet, että vittuako sinä valitat ja märiset. Haista, saatana, kuule, pitkä vittu. Saatana. Sinä, saatana, koukkunokka ja perkele puolimanne. Saatana, kihlajaiskosia. Haista paska, saatana. Käräji. Vittu. Tää rutina pelkästään jo tässä herättää pelkoa ja kauhua. Saatana. Ei ole luentoja. Ei ole rahaa. Kaikki menee. Naisten lehti naisten lehdeltä. Sä saatana vajotat mua perkele niinku kerrokselta kohti helvetin ydintä. Miksi? Siksi, että sä itse huorasit ja erehdyit kertomaan se ensimmäisenä. Kuinka surku hupaisaa, kun sä jäit kiinni. Auto asennettu ja kamera, tämä kuin elokuvista. Ja sinä jäät kiinni. Mutta ei sun harmita, koska et sä koskaan rakastanutkaan minua yhtään. Että on niin kuin minun rakkautta. Miksi et sä lähtenyt vittuun, jos tämä oli minun rakkautta vaan? Mä tiedän vastauksen. Sulla ei ollut varaa lähteä. Sä oot sanonut sen aikaisemminkin. Sulla ei ollut varaa lähteä pois. Niin kuin mulla nyt on varaa maksaa näitä laskuja. Sen takia, että mun on pilannut koko saatana elämäni, itkenyt ja tuhertanut. Kykenemättä hoitamaan asioitani. Pyörinyt lääkkeissä siitä asti. Ja julkisesti, hulluna, epätoivoisena ihmisenä, jolla ei mitään tulevaisuutta. Sitäkö sä katsot nyt tässä näin? Kato tätä pärstää tarkasti. Kato. Mitä näyttää? Teppo. Prinssi. Teppo, prinssi, isän ja äidin ja Pepin yhteinen prinssi Teppo, kato. Frankenstein. Aivan hulluksi. Onko mukavaa? Onko mukavaa? Onko mukavaa? Onko mukavaa? Maistuisko perkele? Tämmönen todellisuusääneikö? Mille maistus? Tuu kokeilemaan! Tuu kokeilemaan! Tätä todellisuutta, saatanan penikka! Ja koet sen! Mitään ettei maailmassa semmoista, joka ei tuu sua vastaan. Ja elinaikanas ja hyvin lyhyellä. Tekosi on rangaistuksesi. Selvän näkijä, Satu ruotsalainen, astrologi, joka auttaa ihmisiä rahasta puhelimessa katsomalla tähtikarttaa. Miten sä ilkeät valehdella ihmisille paskaa? Sun ennustukset, saatana, on kaikki mennyt päin persettä. Sä ennustit Jukka Kajavan, jonka nimen mä suostumuksen hain sun kirjaasi. Sille ihanaa talvea. Ne Jukka kuoli! Ota vittuun nyt se ilmoituslehdestä ja ala tehdä oikeita töitä. Lyö se hirveän plintti, perkele. Johonkin huoneeseen ja ala hangata joiden eläkeläisten hartioita. Äläkä liike jotakin astrologiaa. Ja sinä, saatana, luupäätötterä. Siinä menee ojille. Jonne kuulutkin. Saatanan kolvinenä. Vituttaa! Koko mun elämä!
Saatana teidän perkeleen apinoiden kanssa pilalle. Kaiken maailman saatana oikeusjuttuja ja kaikkea antaa paskaa. Tai jätti mut henkilökohtaiseen konkurssiin, ja te naurattaa. Te olette iloisia, kun mä oon henkilökohtaisessa konkurssissa. Te luulette, että multa vedään kaikki. Ei multa viedä kaikkea, Mun lahjakkuutta te ette vie koskaan, saatana. Ette ikinä mun lahjakkuutta ne vie, perkele. Mä nousen aina uudestaan. Mulla on, perkele, entistä hienompi auto, saatana. Mä ostan Rolls-Royce Phantomin ja aukasen molemmat ovet, saatana. Niin kuin paskahuussiin. Kirjoitan parempia kirjoja, kirjoitan näytelmiä. Väittelen perkele vielä 2 kertaa tohtoriksi. Sen lisäksi. Ja muistakaa, että minua ei pelota mikään. Ja lisään vielä, että edes vankila ei vaikuta. Minä tulen. Ja toimin täällä sen takia, vaikka kuinka vähäksi muuttuen, että tulisi jotakin, joka olisi sen takia suurempaa. Siksi, nyt kun mulla ei ole mitään enää ja kaikki tämä lähtee 2 päivän päästä vittuun. Sen jälkeen mulla ei ole edes paikkaa, missä olla yötä. Eikä nukkua. Mihin mä työnnän kirjani, ettei ne kastu. Missä sä luulet, että mä elän? Tiedätkö, mitä sairaalan ihmiset sanovat mulle, sosiaalihuoltajat? Mene yömajaan. Mene yömajaan. Sen takia, että sinä saatanan kurrahaara nussit jossakin perkeleen typerän urheiluperkeleen areenan markkipaikalla jonkun saatana nuoren papinkoltiaisen kanssa, jonka elämä on myös pilalla.